SM-maantie 2024 Lahti. Tässä näkyy kisareitti. Se on 2.464 kierros. Täällä Anssi Mustonen ja coachi Antti Ihamäki valmistautuu kisa starttiin aikaa muutama minuutti, että mennään sitten katselemaan tarkemmin. Sinne lähti miehet 17-19-vuotiaat. Naiset lähtee 2 minuuttia perään tuohon. Neljänä kierroksena reilu 2.6 juoksevat. Paikoillenne. Pojat. Väikou. Asiantuntijoiden haastattelu, miltä näyttää? Kummatkin on juossut joskus aikoina. Edelleenkin, ainakin toinen juoksee. Raimo ei oo oikee. Tunsitko tää kaverit sen jäsen? Ei oo linssilunen, joo. Tunsitko tän jäsen? Tuli juttelemaan. En tuntunut. Hän hulakka sanoo tuon nimi niin. Ei sanoo. Aika on juoskut. Joo, ei tullut kommenttia. Ja Viitakoski, eli siellä tilanne säilyy nyt samana kuin ensimmäisellä kierroksella, kuten myöskin 19-vuotiaiden kohdalla. Holmström, Muilanen, Mokkola, Hyyryläinen, Mustonen ja sitten Henri Säisä on noussut tuohon. Väikou! Oli Antti täällä, Kuohun edustajana. Tsemppiä kisaa. Viimeiselle kierrokselle lähtevät kärkijuoksijat. Hyvä pojat! Yhdeksäsarjassa juoksevia ovat siinä, niin täällä vähän taajempana sitten Mustosen ja Anssi. Hyvin rutta, rutta! Hyvin menee, hyvin menee! Hyvä, hyvä! Iiden kotilainen ovat karanneet. Santeri Kallio 12 sekuntia. Ja Ville 17-vuotiaista, siinä on ero 6 sekuntia ja Sisu Moilanen tuleva näin maaliin ensin, Sisu Moilanen ja sitten Eemeli Hirvonen ja heidän välissä tulee sitten 17-vuotiaiden sarjan voittaja Iede Kotilainen, Aleksi Alfors toisena, Santeri Kallio kolmantena, neljäntenä 19-vuotiaista, Tero Korpi, kenttäurheilijat 58, viidentenä Vaala Karhun Juho Hyyryläinen. Kultaa tuli, Hannes Kalkoa. Hieno juoksu. Sarjassa Emeli Hirvonen. Kolmantena tämä siis. Oliko teillä teillä tiukka kamppailu? Hyvä veto. 17-vuotiaista tuo kärki kolmikko on Kotilainen. Sisu Moilanen oli kakkonen ja Anssi tosiaan oli sitten kolmas ja Eemeli Hirvonen voitti. 19 sarjasta puhutaan. Tässä 17 naisten näin tuulettaa viime vuoden Suomen mestari, uusi nyt sitten Suomen mestaruuden tässä 17 sarjan kisassa ja sieltä tulee 19 sarjan Suomen mestaruuteen Siljärvi ponnistuksen Pinja Laasanen.
Näin onneksi olkoon. Siellä on pitkä rivi juoksijoita. Kohtuu pitkä rivi. 1 minuutti miesten starttiin, 3 minuuttia naisten starttiin. Erinomaista kisa. Kiitos. 10 sekuntia. Aikoillenne. Paikoillenne. Päivä. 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 SM-maantiet 2024. Lähdet tapahtunut puolimaratonin osalta. Miehet lähti eka, naiset 2 minuuttia perään. Jännätään, miten mahtaa käydä. Alisa Vainio on naisissa varmaan voittajasuosikki, mutta miehissä ei ole ihan täyttä varmuutta. Että onko jopa Joni Hirvikallio, Joni Juho Ylinen, Eero Saleva, Antti Ihamäki, Jarkko Järvenpää. Tässä ehkä ne ketkä niinku voittajaehdokkaita ja mitaliehdokkaita tässä vaiheessa. Hyvä Antti! Siinä oli kärkiporukka. Kymmenkunta, 15 juoksia. Hyvä Antti, töitä töitä. Vuorovedoilla vaan. Hyvä hyvä. Hyvä Toni, hyvä hyvä. Siellä menee muuta porukkaa vielä. Vaatti, hyvä Veikka. Hyvä Alisa, hyvä hyvä. Siellä meni kärki. Hyvä Juho, töitä töitä. Runtta runtta, puoli matka. Hyvä hyvä. Täällä on Antti, jos haluat. Jos haluat, ota siinä. Hyvä hyvä. Jarkko, hyvältä näyttää. Hyvä hyvä Jarkko. Takaa Jarkko kiinni, vuorovedoilla. Hyvä hyvä, Jarkko kiinni. Hyvä Ellu, hyvä hyvä, menee menee. Juho, jaksaa vielä, hyvin menee, puristaa puristaa. Hyttisen ja Antille täällä taas tätä juomaa tarjolla. Antti! Antti! Hyvä hyvä! Ei tällä kertaa tarvetta, joo. Ottakaa Jarkko kiinni, ottakaa Jarkko kiinni, ottaa ottaa! Julius, töitä töitä! Hyvä Kari Heikura, hyvä hyvä! Hyvä IK, hyvä Juho, puristaa puristaa vielä! Taivaltavaa kulkee Laura Mannin. Hyvä! Päätä ite! Onko ensimmäinen? Ite tiiä! Onko eka puolikas? Antti, täällä on juotavaa sulle, Antti. Hyvä. Hyvä, hyvä, Antti. Hyvä, hyvä. Taivaltanut.
vajaat 14 kilometriä, johtaa ylivoimaisesti naisten kilpailua 40. Tulee ja tämä kierros. Hyvä Jarkko! Hyvä! No niin! Julla, töitä! Hyvä Julius! Taistele vaan Antti! Antti, raasta! Mene, hyvä! Vielä ottaa askelta oven, joten aika heille noin 50. Raasta, hyvä Kari. Se on Kari Heikula, Finlandia maratonin voittaja, tuttu mies. Ennätyskunnossa ja näin poispäin. Antti on jäänyt toistakymmentä metriä. 1:20. Täällä taas juosta. Antti! Keskity vaan, hyvältä näyttää! Noin 7.50. Eli aavistuksen nyt tuosta 7.4. Tässä miesten sitten kaksi tasalainaa. Taskinen kamppailu. Kuudentena tähän. Anna mennä vaan! Sä oot neljäntenä! Neljäntenä, hyvä! Neljäntenä ei! Anna mennä tätä kiissi yksinä vielä! Hyvä joo! Viimeinen kiekko, hyvä! Täällä joudun käsittelemään anteeksi vain. Eli kun on paljon sitten kahdistuksen puolesta, niin tuon viimeisen väliaikapisteen ja suunnilleen saman verran. Hyvä Antti, viimeinen kierros lähtee! Viimeinen kierros, ei ole paljon enää! Vajaa 10 minuuttia. Ottaa jälleen Mattiana yhden. 1:06 mennyt aikaa. Hyvä Jarkko. Ei tullut Suomen ennätystä, mutta mestaruus kuitenkin. 1:06.54. 1:06.54, joo. Ei mennyt 1:06.05 mitä etukäteen ennakoi, mutta mestaruus, niin kuitenkin mestaruus. Tuolta tulee seuraava. Eero Saleva on Julius Taskisen jättänyt sitten tätä loppukirissä. Normaalisti. Selkeä ero. Tuolla on Eero. Ilmeisesti ovat ratkeneet Eero Salava, sieltä tulee HKV:n juoksija kakkoseksi. Näin hänen viimeisellä kierroksella onnettunut punettavaa. Ei ollut Eeron ensimmäinen juoksu, mutta olisiko toinen puolimaraton juoksu olla. Nyt on vain 7 eri. Sitten on Julius Taskinen tuolla noin. Ja sitten Lappeenrannan urheilumiesten Julius Taskinen. Sinne meni. Ja Alisa Vainio hetken kuluttua lähdössä viimeiselle kierrokselle. Itse asiassa meni lähtiessään tuolle viimeiselle kierrokselle ja se tarkoittaa tuollaista yhden. Kyllä J.K. Juho Ylinen, kuudes sija noin suunnilleen. Näin. Hyvä. Seuraavana Samu tulee kilpailu. Hyvä Toni, kiri, hyvä Tuomas, hyvä. Tuovot oli juoksemassa. Ja... Hyvä Bruni, jää selkeästi jää. Hyvä Antti, hyvä. STM-kisat, Alisa Vainiokin päässyt maaliin, median piirittää. En tiedä mikä on loppuaika, mutta... Anni Kuusmanen, Kuopion reipas on tuolla väliaikapisteellämme tai lähestymispisteellä. Ja sieltä menee se parisenkymmentä sekuntia, joten Anni Kuusmanen on aivan hetken kuluttua tässä maalialueella. Ja tänään palkkiona... Puoli maratonilta on sitten Annille SMH 18.45. Se alittuu ja näin pohjoismainen ennätysnainen 50-vuotiaiden sarjassa Laura Manninen maalissa ja SM-pronssia tänään. Ja tuo uusi pohjoismainen ennätys.